Moikka moi! Tervetuloa katsomaan Lankamerineuden videon tammikuun 2024 jaksoa. Mun nimi on Meri ja tänään kun mä kuvaan on 1. helmikuuta ja kello on jotain 10:30, niin ulkona paistaa siis aurinko. Voitteko uskoa? Lapset on isänsä kanssa, niin mä pystyn kuvaamaan tälleen keskellä päivää ilman häiriöitä ja katsellaan nyt sit mitä on tammikuussa tullut tehtyä. Tammikuu oli tosi hyvä neulekuukausi. Mä sain valmiiksi 4 työtä. Ja mulla on puikoilla aktiivisesti neulonnassa nyt kaksi juttua. Ja sitten mulla on suunnitelmia ja semmosia jutturoita. En ottanut tähän nyt taitolehtiä, koska mä oon nyt tulokset, että tämä ei ole podcast, josta esitellään ne lehtiä tai kirjoja, koska ne aina unohtuu. En nyt edes sitten ottanut sitä uusinta taitolehtiä tähän. Mulla on päällä mun eniten käytetty neulettakkini, joka on siis muistaakseni Lainen 4:sta Morgin, joka on tehty jostain suomalaisesta pientilavillasesta, tämmöisestä värjäämättömästä tummanruskeasta. Ja sitten tää nappilista on Pompomin suomasinkkua kaksinkertaisena. Sitten tässä on tämmöiset napit. Täällä on tämmöistä mun käsin kehräämää täällä taskun sisällä ja helmassa. Ja mä oon näyttänyt tätä takkia varmaan tosi monta kertaa, koska tää on tosiaan semmonen, mitä mä pidän tälleen syksyllä ja talvella about joka päivä täällä kotona päälläni. Niin. Olette varmasti nähneet sen joskus aikaisemmin. Mulla on kyllä jo kohta vähän kuuma, niin mä saadaan ottaa sen kohta pois. Sitten jalassa mulla on Noora toi mulle sieltä Saksasta tämmösen sukkalankun, niin mulla on jalassa nämä sukat, jotka on tehty siitä. Nämä on nämä, jotka näyttää. Henna yksi vielä sanoi, että äitillä on eri pari sukat, kun mulla on toinen on ton värinen ja toinen on tän värinen. Me on tehty sitä lankusta, niin sitten kun se oli semmonen auringonlasku menee asia, niin sit se on tosiaan hyvin eri pariset noin sukat. Mut joo, mulla on tosiaan 4 valmistunutta työtä ja useampi osuma jo bingossa ja kaikkea tämmöistä tässä luvassa. Mutta jospas me sit aloitellaan valmistuneista töistä ja ensimmäinen työ on vihdoin se mun karamellipaita, tai en tiedä voiko sanoa vihdoin, mutta siihen nähden, että mä yleensä neulon yhtä projektia aika kerrallaan, niin se oli aika pitkään kesken, kun se oli jopa 2 kuukautta puikoilla. Kuulostaa kyllä silleen nyt aika vähältä ajalta oikeasti, mutta kuitenkin se tuntuu etenevää jotenkin hitaasti. Mutta tää on siis Anna ja Hannan karamelli, vähän muokattuna. Ohjeessa se on ohuemmasta langasta ja pienemmillä puikoilla. Mulla on pyykkikone päällä, niin se varmaan kuuluu välillä vähän tänne. Mutta mä tein tän suomasinglesta ja sitten paksummilla puikoilla, niin sitten mä tein pienemmän koon, että mä oon tehnyt tän koossa M2. Ja muutenkin on vähän muokannut tätä. Tää on aloitettu ihan ohjeen mukaisesti. Ja muistaakseni tääkin mitta tässä kainalon jälkeen tätä yksiväristä sileätä oli ohjeen mukaan. Mutta mulla on muistaakseni yksi tämmönen pitsiraita täällä helmassa enemmän kuin mitä siinä ohjeessa. Ja sitten nämä hihat mä oon tehnyt ihan omasta päästä, että nämä on vaan tämmöiset suorat, jossa on sitten tuolla helmassa tai täällä lopussa sitten 2 pitsiraitaa. Sitten tää lanka on tosiaan Kässäkerho Pompomin suomasingleä ja sitä vanhempaa suomasingleä. Ja nämä värit on tää sininen on värissä Meri ja sitten tää kellertävä rusehtava on Vainio. Ja mä oon ostanut nää tuolta Neulefestareilta 2020, kun
mä otin tän merivärin käteen, että onpas hauska väri, ja sitten se oli tosiaan se meri, ja sitten mä muistelin, että olin just nähnyt Instagramissa tän vainion, niin sitten mulla oli pakko ostaa tämmönen nimikkopaitalangat sitten, niin nyt sitten mulla on vihdoin tää mun merivainiopaitani valmiina. Tää on kyllä kiva. Mä oon käyttänyt tätä jo jonkun kerran. Jotenkin tosiaan tuntuu, että tää ei lopu koskaan tää helma. Ja sitten mä mukaan luulin saavaneen siellä valmiiksi, kun mä tein eka ne 3 raitaa. Sitten mä sovitin, että ei pakko mun tehdä vielä 1 pitsiraita ja sitten mä tein vielä sen. Ja resorin. Ja no hihat tuli sitten kyllä nopeasti, koska ne nyt on pienet sitten verrattuna. Mulla oli 4 yhtiä tätä meriä ja 1 vainiota ja niitä meni silleen, että tätä meriväriä meni silleen, että mulla jäi 19 grammaa siitä pikasta vyhdistä ja sitten tästä toisesta mulla jäi vaan 6 grammaa tätä toista väriä. Tätä painaa siis jonkun 225 grammaa suurin piirtein. Tai en mä punninnut, koska siis noin suomasin kun tousee ylipainoisia, niin en ole nyt kyllä siis punninnut, että paljon tää painaa oikeesti, mutta varmaan jotain 2,5 100 gramman hujaakoilla sitten voi olla ehkä oikeesti tää paino. Mutta tää on, mulla oli tosiaan 3,5 millin puikot, kun ohjeessa olisi ollut 3, mutta tää pitsi oli kiva ja yksinkertainen tehdä, niin tästä tuli kyllä hyvä paita. Sitten kun mä sain ton valmiiksi, niin sit mä aloitin ne villahousut, mistä mä puhuinkin silloin viimeksi. Että mä aion tehdä ja aloitin tosiaan ne Vestin Marled Mania Leggingsit. Ja näiden esitteleminen on nyt kyllä ihan mahdotonta, koska näitä on hyvin paljon. Mulla on näistä tosiaan kaksinkertainen lanka. Mulla on tuommoista vaaleanharmaata Rekian sitä 4-säikeistä. Se väri oli ihan 33. Ja sitten tässä on tosta Saakavuulin joulukalenterista sit minivyyhtejä. Ja niitä mulla on tässä 12 eri väristä. Ja mä valitsin tähän aika lailla ne semmoset ns. Mulle vaikeimman väriset, semmoset aika vaaleet ja mintun väriset ja sellaiset, mitä mä ajattelin, että mulle ei tule ehkä muuten niin helposti käyttöä. Mä aloitin täältä ylhäältä vaaleankeltaisella. Sitten on semmonen tosi vaahtokarkkivärinen, sitten on vähän tummempi, missä on sitten niinku sinistä, vihreätä, pinkkiä, keltaista. Sitten on tommonen, jossa on vähän kirkkaammat värit. Sitten ekassa lahkeessa on tämmönen, jossa on pinkkiä ja turkoosia ja violettia. Ja sitten tässä on tämmösiä turkoosiminttuja loput, niin tää loppulahja näyttää nyt aika silleen, että tässä nyt ei ihan hirveästi. Täällä on sinisempi ja tässä on vähän tämmönen turkoosimpi ja sitten tää viimeinen on tämmönen minttuisompi. Mä olin ostanut sitä Rekiaa 5 kerää, koska periaatteessa sen olisi nyt riittää näihin 12 miniin. Mutta se ei riittänyt, vaan mä jätin sitten tämän ensimmäisen lahkeen resori aluksi tekemättä, että mä ajattelin, että jos ja sitten mä teen tänne toisen lahkeen ja sitten jos jää, niin sitten mä teen vaikka ne resorit ilman sitä harmaata. Sitten mä rupesin tekemään toista lahjetta, jossa oli eka tämmönen vähän kirjavampi, sitten tämmönen kelta, oranssi, persikkainen ja sitten on tämmöset vaaleanpunat ja sitten tämmönen vaaleanpunapinkki. Mut se vikakerä sit loppui jossain tossa kohti se harmaa. Sitten mulla oli pakko tosiaan hakea uusi kerä vielä. Mutta tosiaan mä en sitten on nyt toki siis punninnut vielä näitäkään, koska mä en ole nyt muistanut niin punnita näitäkään niin kuin valmiina, koska mä nykyään käytän tosi usein vaan sitä Knittin Barberista pientä vaakaa, niin ei yllättäen voi punnita tämmösiä villahousuja siinä niin tälleen kun laskennallisesti, että mulla meni tosiaan ne 12 miniä tähän, mä mitotin tämän lahkeen sille, että tähän meitä saa ne 4 miniä ja sitten toista se mintuvihreitä ihan vähän. Sitäkään ihan hirveästi jäänyt.
Niin, että mulla meni tosiaan niin 240 grammaa periaatteessa siis tätä merinasukkalankaa, joka on vähän yli 1000 metriä, 1020 metriä ehkä suurin piirtein. Ja sitten mulla meni harmaata 273 grammaa, joka on sitten kuitenkin melkein 1150 metriä, eli mulla meni niin 130 metriä enemmän tätä harmaata kuin noita toisia lankoja. Että se oli nyt aika kummallista. Ja mä siis huomasin heti alkuun, että sitä harmaata meni suhteessa niihin mineihin niin kuin liikaa. Mut no, piti käydä sitten ostaa yksi kerran lisää, että sai tehtyä. Mulla on tässä ohjeen mukaiset puikot, eli Resorace 4,5 ja sitten tässä sileässä osuudessa 5 millin puikot. Ohjeesta poiketen mulla on ehkä vähän enemmän tätä Resoria, en muista oikeasti, mutta ehkä vähän. Ja sitten mulla on tässä ylhäällä heti pari lyhennettyä kerrosta lisää ja sitten mä tein vielä toiset lyhennetyt kerrokset tänne sitten vielä loppuun. Noitten lisäysten jälkeen tein vielä lisää lyhennettyjä kerroksia. Ja nyt nämä sitten tuleekin hyvin. Mä en ole vielä tehnyt, tässä joustimessa on tämmönen reikäkerros, että siihen voisi laittaa jonkun nyörin tai kuminauhan tai jonkun, mutta en ole vielä laittanut, koska luonnollisesti kun mä sain nämä valmiiksi, niin loppu noin kovat pakkaset sitten, että ei ollut enää tarvetta. Mutta nämä on kyllä kivat ja ainakin nyt mitä testailin, niin oli hyvän kokoisetkin. Mutta semmoset. Näiden neulomiseen mulla meni siis 10 päivää, että aina sanotaan, että villahousto on hirveän iso projekti, mutta ei nää kyllä oikeasti ole. Nää tuli ainakin ihan hetkessä ja siis jotenkin näiden neulominen oli niin mukavaa, että mä vaan neuloin niitä tyytyväisenä. Lahkeiden kavennukset mä oon tehnyt silleen, että mä tein eka vähän harvemmin ja sitten vähän tiheemmin ja sitten vielä vähän tiheemmin, että sain jotenkin järkeä, mutta en sovitellut mitenkään silleen, että olisin yrittänyt saada ihan täysin semmoset jalan myötäiset, mutta aika hyvä, että niistä tuli noinkin. No silloin viimeksi kun me kuvattiin Nooran kanssa, niin aloitin sukan resoria ilman sen suurempia suunnitelmia ja sitten mä rupesin miettimään, että minkä mä sukat meissä neuloisin ja sitten kun mulla oli semmoinen yksivärinen tai semmoinen aika solidi violetti lanka siinä, mistä mä neuloin niitä, niin sitten mä otin tämän Laineen 52 kertaa villasukat osa 2 kirjan Nooralta lainaan ja rupesin selailemaan ja sitten loppuksi mä päädyinkin tähän ensimmäiseen malliin tästä kirjasta. Eli tämmöiseen. Tämän mallin nimi on Rapunzel ja sen on suunnitellut Agatha McKevitt. Eli nämä on siis tähkäpäästä inspiroituneet sukat. No, mulla oli tosiaan, mä tein resorin, niin täältähän nyt sitten tarkkasilmäisemmin voi katsoa, että täällähän on tämmöinen taitettu reuna. Mutta mä en antanut sen häiritä ja samoin sen, että mulla oli 68 silmukkaa, joka ei osunut sitten kuitenkaan mihinkään. Tässä on 3 kokoa tässä ohjeessa, 64, 72 ja 80 silmukkaa, mutta mä sitten vaan päädyin soveltaa ja jättämään vähän silmukoita pois tuosta kaaviosta, että mä sain sen osumaan sitten siihen 68 silmukkaan. Ja mun sukat nyt näyttää sitten tältä. Tältä näin. Täällä on toinen. Jos käännän tätä silleen, että saat tuon kuvion. Tässä edessä koko jalkapöydän päällisen ajan on tämmönen, tää on satunnaisia nurja silmukoita. Ne oli vähän niinku se tornin tiilipinta niinku ajatuksena. Ja sitten täällä takana on tosiaan tämmönen pitsikuvio, joka ei nyt näy, kun siellä on tollain. Saisinkohan mä jotenkin sinne tässä saada joku valkoinen asia tauko. Mut siinä on nyt siis tommonen pitsikuvio tuolla takana. Se oli tosi helppo oppia ulkoa, että ei tarvinnut sit keskittyä. Sitten tässä sivussa menee tommoset
silmukat, jotka on vähän niinku sit sitä häkköpällettiä. Ja se jatkuu kans täällä tää toinen sitten niinku nää yhdet niin tänne kärkiin asti. En kattonut ihan hirveän tarkkaan sen ohjeen kantapäätä, koska mulla oli se väärä määrä silmukoitakin, mutta tein kanssa sen ristiinvahvistetun lapun, niin kuin siinäkin oli, ja sitten kanssa tein nämä kavennukset tänne pohjaan. Että täällä nämä kavennukset menee tänne tälleen täällä pohjassa. Et sen verran noudatin. Tai niin kuin, että periaatteessa näyttää hyvin samalta sukka, vaikka ei olekaan ihan. Näihin mulla meillä onkaan 67 grammaa. Ja mulla oli 225 puikot. Ja nää on jotain kokoa noin ehkä 39 tai jotain sinne päin. Sellaiset sukat. Sitten noiden sukkien jälkeen mä neuloin vielä yhden projektin tälle kuulta ja neuloin sitten yhden kaverin lapselle tai nurinkuriset silmukat podcastin Saritan tytölle sähärystimet, koska se kaipasi semmosia ja mä ajattelin, että mä voin kyllä neuloa ne sille. Ja toiveena oli valkovihreä raidalliset ja nämä on nyt tämmöset. Tää vihreä lanka on sitä koukuttajan värjäämää vihreätä, mistä mulla oli siinä pionilapasissa ja tässä se nyt näyttää aika mustalta, mutta se on siis tummaa vihreää. Tää valkoinen lanka on ihan nallea ja mulla oli näissä 275 puikot ja nämä on tämmöset ihan omasta päästä neultot. Näissä on 60 silmukkaa, sitten tässä on yksi oikein yksi nori joustinta ja sitten tässä on aina 2 kerrosta sillä vihreällä ja sitten on aina silleen, että on 1 kerros oikein ja sitten 2 kerrosta yksi oikein yksi nurin tällä valkoisella, että saa siistit noista raidan kohista. Ja toi finkkuhan on, tai siis toi vihreä lanka on fingeringi, että se on vähän ohuempaa, niin sitten näistä tulee vähän tämmönen hauska, että nämä valkoiset on vähän tämmöiset pömpseämmät muutenkin, ja sitten ne käyttää joustinta. Mut sit nää on ihan tämmöset vaan hyvin tavalliset sääröstyneet. Pitäis nyt sitten käydä viemässä nää, että sais käyttöön sitten. Näihin meni nallea 41 grammaa ja vihreitä meni sitten 12 grammaa. Ja nää neuloutui ihan supernopeasti, näissä ei kauaa mennyt. Näissä on 15 raitaa, vihreätä raitaa ja nää oli kiva pikkuprojekti. Sitten mulla on keskeneräisenä, mä puhuin siitä Dalmatia-paita-projektista. Sitten mä kävin hakemassa sitä varten lankamaailmasta, kun mä mietin mistä langasta mä teen sen, niin sitten kävin hakemaan lankamaailmasta Hertti Karnin tämmöstä armoniaa, joka on siis 75% merinoa ja 25 nailonia ja 50 grammaa 200 metriä. Ja ostin siis ihan tämmöistä mustaa ja valkoista tätä, koska se paitahan on siis mustavalkoinen. Ja sitten mä aloitin sen neulomisen. Mä tein sen resorin siihen ja sitten mä oon nyt aloittanut tänne tätä kuviota myös. Ja mä oon nyt alkuun tehnyt tätä kuviota, kun tässä on tämmöiset vähän lyhkäisemmät langanjoustit. Nyt mä oon tehnyt tätä tämmöisenä intarsion ja kirjoneulojen välimallina, että tää musta lanka, mulla on vaan yksi musta lanka, että mä neulon aina sillä niin kuin tänne, ja sitten teen tänne tämän kirjoneulen ja sitten teen tänne, mutta sitten tää valkoinen on täällä intarsiona, että se on mulla vaan niin kuin tässä kohti, missä on tää valkoinen. Ja mulla on nyt joku reilu 20 kerrosta kuviota tehtynä ja sitten tähän etukappaleeseen sitä tulee joku 150 jotain kerrosta sitä kuviota, että aika paljon tässä on vielä tekemistä ja aika vähenee koko ajan, että mulla on enää periaatteessa 2 kuukautta aikaa neulottaa, että tässä nyt taas toimeen tuo. Mä nyt kävin kirjastossa skannaamassa sen ohjeet, että se olisi vähän helpommin luettavassa muodossa se kaavio, Ysärin kaavio, että ei ole mitenkään kovin niin kuin se on tehty sillä, että siinä ei ole
kaikki ruudut on periaatteessa valkoisia, että siinä on vasta semmoisella paksummalla viivalla erotettu se, että missä vaihtuu, niin kuin missä on eri väriä. Värikohtaista kaaviota ei ole niin mukava lukea, kun sit siinä ei ole siinä, niin kuin tässäkin on näitä yksittäisiä silmukoita tuolla mustalla, niin sitten ne on kuitenkin vaan valkoisia ja sitten siinä on vaan semmoinen paksumpi reuna, niin sitä kaaviota ei kovin mukava lukea. Mutta pitää nyt taas toimeentua tämän suhteen, että saisi tätä jatkettua. Nurjapuoli näyttää nyt siis tällä hetkellä täältä. Ja joo, tässä nyt on aika pitkiäkin langajuoksuja täällä joissain kohdissa, mutta tää on kuitenkin siis paidan helma, että en mä usko, että siellä mitenkään häiritsee. Lanka on ihan superpehmeitä ja no, se on mustaa ja valkoista. Mulla on tässä 3,5 millin puikot ja Resorissa taisi olla 275. Mä tein sen ohjeen keskimmäistä kokoa, kun siinä oli vain 3 kokoa. Mutta pitäisi nyt tosiaan jatkaa kohtaa. Sitten mun toinen keskeneräinen projekti on tällä hetkellä, mä oon neulonut joskus tosi kauan sitten äitille, tai on itse asiassa itselleni, mutta sitten mä oon antanut ne äitille semmoset kämmekkäät, jotka löytyy Ullaneuleesta nimellä Ruostekenno. Ja sitten äitin yksi kaveri oli nähnyt ne sillä ja sitten sanoi, että ne on tosi kivat, että se vois kans haluta sellaiset. Sitten mä olin, että no, että voin mä neuloa ne sellaiset. Ja sitten mä kävin jostain, samalla kun mä ostin noita armonioita, niin mä ostin myös tätä sit Jannea. Ja sitten oli Jannelankaa. Ja värissä 427 tumma harmaa. Ja mä ostin yhden 50 gramman kerran, kun mä ajattelin, että se riittäisi. Ja mulla on tässä nyt tää ensimmäinen ilman peukaloa. Peukaloa näistä tuli myös hirveän kapeat. Mulla on 325 puikot näissä. Mutta tähän tulee siis tämmönen palmikkokuvio tähän, tämmönen vähän niinku kennokuvio. Ja sitten tähän tulee pari kerrosta resoria vielä tähän peukaloonkin. Mutta mulla on täältä ensimmäinen valmis ja tästä toisesta puuttuu enää ihan pari kerrosta ja se resori, mutta tätä lankaa enää tämän verran. Ja nyt sitten mun todennäköisesti tarvii siis hankkia tätä lisää, koska mulla ei varmaan ole mitään edes saman. Ei taida olla mitään sopivaa jämääkään, mistä voisi sitten niinku neuloa ton lopun. Mä jotenkin ajattelin, että kyllä 50 grammaa riittää, mutta ei se nähtävästi nyt sit riittänytkään. Sitten ärsyttävää hakea yksi kerästä varten, että mä tarvitsen sitä pari metriä, mutta tähän hätään nyt ei varmaan ehdi kyselläkään keltään, kun tarkoituksena olisi saada nämä ensi viikon perjantaiksi valmiiksi. Eli tässä on nyt enää niin kuin reilu viikko siihen, että nämä olisi menossa eteenpäin, ei se kai auta, kun käydä hankkimassa lisää sitten yksi kerä. Tarkoitus on myös neuloa vielä toiset sitten. Mulla on sitä violettia alpakkalankaa, mitä on ollut monessakin projektissa. Sitä Sandneskaarin, niin siitä mä ajattelin tehdä toiset. Ja sitä mulla nyt on yli 100 grammaa, että siitä ei ole sitä ongelmaa, että se loppuisi kesken nyt sitten. Mä teen tämmöiset palmikot ilman apupuikkoa, niin mä teen silleen, että mä aina, nyt mä en tiedä miten mä saisin näytettyä silleen oikein päin, mutta nyt kun tässä siirrytään aina 2, nyt vaikka se pitäisi siellä 2 työn eteen, niin mä eka nostan ne tavallaan tolle puikolle, millä tälle oikean käden puikolle, niin mä laitan sen niihin 2 jälkimmäiseen silmukkaan. Että tuossa on niin tämä puikko, missä vasemmalla puikolla, kun nämä silmukat, mitä neulotaan. Sitten kun nämä jälkimmäiset silmukat pitää siirtää niin työn taakse, niin mä pujotan tämän puikon täällä työn takana niihin. Sitten mä otan tämän vasemman puikon konan pois, että ne 2 ensimmäistä silmukkaa siitä jää tavallaan, että ne ei ole missään. Ja sitten mä pujotan ne takaisin tälle vasemmalle puikolle. Ja sitten mä nostan täältä nämä toiset silmukat takaisin kanssa ja vasemmalle puikolle. Että sitten ne on tässä
jo valmiiksi niin kuin ristissä ja sitten mä vaan neulon ne, niin ei tarvi kaivaa apupuikkoja esiin. Mä oon laiska käyttämään apuvälineitä, jos ei ole ihan pakko, niin tällä tavalla saa tehtyä sitten nämä palmikot. Nämä on kans tässä neulontunut mukavaa vauhtia, vaikka piti purkaakin ensimmäistä noin puolet, kun siitä tuli ihan tosi pieni, kun mulla oli oli vielä pienemmät puikot. Ohjeessa taisi olla 3 millin puikot ja mulla oli aluksi ne ja niistä tuli kyllä tosi pienet ja nyt sitten vaihan näihin 325, mutta ei nämä vieläkään mitenkään kauhean valtaisat ole, mutta kylläpä ne sitten käytössä löystyy, niin olkoon nyt alkuun aika napakat. Ja kyllä ne meni mullekin ja mulla on aika leveä käsi kuitenkin, niin luotan, että ne on ihan hyvät. Hyvät nyt sitten. Mutta näitä mulla ei ole enää sitten näyttää ensi kerralla, että mä aion tosiaan neuloa vielä toiset tämmöiset ja sitten ne menee eteenpäin, mutta nämä nyt ei toki näy mun tilastoissakaan, kun nämä langat on sellainen, että mä en ole, kun nämä ei ole tavallaan, tämä projekti ei ole minulle eikä sinänsä edes minulta, vaan tämmöinen NS-tilaushommeli, niin mä en ole edes laittanut näitä lankoja varastoon enkä muuta, että kyllä mä näistä Ravelry luo projektiin, mutta en sen kummemmin. Samoin noin Dalmatia-paita langat ei ole mun varastossa, että nekin on vaan tuolla Ravelryn projektissa, koska siitä tulee nyt vähän muutenkin, jos Noora neuloo siitä osaan ja jotain, niin se on vähän nyt semmonen mysteerimeininki. Sekään ei nyt näy mun langan tilastoinnissa. Sitten osa on saattanut huomatakin, että mä oon nyt tässä tammikuun aikana tehnyt 3 lauantaina kehruuliven. Ja mä nyt ajattelin näyttää näitä mun kehräimiä lankoja. Toi ensimmäinen lanka, joka on periaatteessa valmis, mutta kun se ei ole kuitenkaan vielä täysin valmis, niin sekään ei nyt ole mun tämän kuun tilastoissa, koska mä en ole saanut punnittua ja laskettua sitä metrejä enkä mitään muutakaan. Niin sen takia se ei ole, se on yhä täällä rullalla. Se on vihreää ja Grimaren värjäämää islantilaista villaa ja tämän värin nimi oli Neiti Kevät. Ja tää on tämmöistä yksisäikeistä tää mun kehru ja mulla oli tavoitteena saada tästä vähän semmoista Letlopin kaltaista lankaa, mutta en mä oikein tiedä, tuliko tästä sitten kuitenkin liian ohutta, että pitää nyt katsoa kutan kastelia ja muuta, että miltä sit näyttää. Kehruliveissä on puhuttu pippeleistä ja nämä on niitä pippeleitä, kun tähän tulee näitä tämmösiä, että se kiertyy se säie itsensä kanssa tällaiseksi. Ja nämä ovat nyt sit niitä pippeleitä. Mutta mä en tosiaan jättää tää yksisäikeiseksi, koska tavoitteena oli saada tosiaan vähän semmosen Letlopin kaltaisen langan kaveriksi tämä. Ja no, katsotaan kun tän kastelee ja muuta, että tuleeko tästä lankaa, mitä voi neuloa. Mut se. Ja sitten mä oon nyt sain viime lauantaina ensimmäisen säikeen mun seuraavaa kehruuta, joka näyttää sitten tältä. Tää on tämmöistä ohuempaa säijettä ja tästä tulee 2 säikeiden lankaa, että mulla on sitten odottamassa puolet tästä kuituletistä tuolla vielä. Että katsoo, jos lauantaina taas kehrätään tätä. Tässä on Shetlandin lampaan villaa ja sitten on silkkiä. Tää oli Hilta Top Cloudin värjäämää. Mutta sellainen.
Sitten vaikka mä en ole ostanut lankaa, paitsi tosiaan se yhden kerran sitä harmaata rekiä, että sain ne housut, niin mulle tuli lankaa. Tämmöinen Adlibrisen laatikollinen. Jos olette kattonut Kiukkulintua, niin se puhuu siellä niistä aikuisten versioista M-haalareista. Ja sitä varten sitten kun mä oon Excelöinyt sitä ohjetta, niin sitten kun mä olin, että mulla ei kyllä lankaa just neulosta, enkä ei kyllä ostaakaan, niin sitten Kiukkulintu nekkis oli, että no hän voi ostaa mulle sitä varten lankaa. Ja sitten tilasi mulle Adlibrisen Baby Merinoa värissä Medium Grey Melange. Ja sitten vastaa mulle 600 grammaa. Että mä nyt aloitan ainakin tästä määrästä. Ja jos tämä ei sitten riitä, niin sitten pitää keksiä jotain lisää. Mutta nyt sitten pitäisi aloittaa tässä jossain kohti sitten ne neulomaan. Tässä on 50 grammaa 180 metriä tässä yhdessä kerässä. Sitten mä tilasin myös itselleni uudet nämä Sajakoon 3 millin vaihtopäät, kun lapset on onnistunut väätämään multa ne silleen, että niihin jää semmoinen ärsyttävä kolo, niin tilasin nyt uudet. Niin tässä tää nyt sit odottelee, että semmoisen saisi tehtyä. Ja sit mä oon lupautunut testineulomaan Gramoxille yhdet sukat, niin sit se on kans nyt tässä. Pitäisi seuraavaksi sit laittaa ne sukat sitten puikoille, kunhan tässä on, että pitää katsoa, että miten mä nyt sitten näitten kanssa, että laitaanko mä nää sit odottaa nämä harmaat, että mä saan hankittua lisää lankaa, että sitä vaatii sen, että menee lankamaailmaan asti. Ja sitten neulonko mä tässä välissä sitten ne toiset kuitenkin vielä eka näitä ja sitten aloitan ne sukat vai aloitanko mä nyt sitten tässä kohta ne sukat tänään jo vai neulon sitten ne toiset tämmöiset, kun saan ekaa nää tohtoja nää ekaat, kun sitten ei tarvitse siirrellä näitä puikkoja pois, jos tekisi sillain. Sillain, mutta joo, katsellaan kummin teen. Mutta tosiaan nyt noitten saatujen haalarilankojen takia mun neulotilastot näyttää siltä, että vaikka mä sain neulottua paljon, että mulla meni noihin valmiisiin töihin melkein kilo lankaa. No joku 8,5 grammaa. Niin sitten kun mä olin ostamaan sen 50 grammaa ja sain tuon 600 grammaa, niin sitten mä kuitenkin tuli miinusta vaan noin 200 grammaa. Että tosiaan, että vaikka 8,5 grammaa tuli neulottua, niin sitten kun sai noin haalarilangat, niin sitten, mutta miinukselle kuitenkin jäätiin, että nyt mulla on 4686 grammaa tämänhetkinen lankavaraston saldo, että kuitenkin kun tavoitteena nyt oli olla neulaan mahdollisimman tyhjäksi taas varasto tässä ennen festareita, niin suunta on oikea, vaikka sinne ilmaantuikin satunnaiset haalarilangat. Sitten mä voisin näyttää tosiaan sitä mun bingoa vielä, koska mä sain tammikuun aikana siihen jo muistaakseni neljä osumaa. Ja hauskasti niistä 3 on tuolla ihan samassa rivissä tässä näin, että mulla tuli toi karamellipaita, se oli täällä karamellivip, sitten parsiminen, mä parsin
sukkia ja mekkoa ja muuta alkukuusta. Sitten mä sain tehtyä noin villahousut ja sitten tuolla oli kirjasta, niin ne sukat oli kirjasta. Niin toki tällä rivillä täällä ylimmäisenä on Battenberg, että se nyt ei ollut ihan tää niin kuin nopein kuitenkaan. Nopein pingo ehkä sit kuitenkaan tossa toi. Mutta kuitenkin 4 osumaa jo, niin bingokin lähti hyvin tässä käyntiin. Tänä vuonnahan saa 1 neulapäivän lisää, kun on toi karkausvuosi, niin tässä kuussa on nyt sit ylimääräinen päivä, mitä normaalisti helmikuussa ei ole. Että katsoo, mitä se tuo tullessaan sitten. Mutta kiitos, kun katsoit ja jätä kommenttia, jos siltä tuntuu, ja nähdään ehkä lauantaina Kehäruun livessä. Moikka!